Käytetään maisemataustastanssia taas uudella tavalla. Tehdään sillä nyt vettä ja käytetään ihan koko kehys. Tällä kertaa en mittailut enkä piirrellyt enkä leikannut itse, vaan tein yläosan taustan samalla stanssilla. Tämä oli mahdollista sen takia, että vesipaperista käytän ihan kokoisen kehyksen. Eli silloin tämän paperin voin sujauttaa siihen sisälle. Aina kun käytän paperia, jota on jo stanssattu, katson kummin päin se on jo koneessa ollut. Sille puolelle, missä on sileämpi, tulee aina päälle stanssi. Tämä siksi, että mulla on ainakin toi levy jo tosi kulunut. Sen takia siitä tulee painaumia paperin takapuolelle. Leikataan vielä vähän lisää koristeita korttiin ja liimaillaan niitä sitten kasaan. Tämä Cheers-stanssi on siitä kiva, että sillä voi leikata erivärisiä papereita ja kasata niitä sitten päällekkäin, laittamalla tekstit hiukka vinottaen toisiinsa nähden. Näitä voi kasata aika monella eri tavalla ja tässä esimerkiksi nyt sitten mulla on 3 eri väriä, jotka sopii tähän mun taustapaperiin sekä tähän mun flamingoon. Ja näitä sitten halusin tällä kertaa käyttää. Liimatessa taustaa korttipohjaan on syytä muistaa, että jätetään sille flamingolle tommonen kolo, mihin sen saa liimattua. Eli laitetaan nyt se sinne veteen kelluskelemaan. Liimataan vielä tausta ja sehän oli nyt todella helppo vaan tipauttaa tonne valmiiseen koloon. Ei tarvinnut mitään ihmeitä. Sinne vaan ja valmista tuli. Toki aukon olisi voinut jättää myöskin tyhjäksi, jos olisi käytetty sopivan väristä korttipohjaa. Sommitellaan teksti vielä sopivaan kohtaan ja lisätään kaikki loputkin koristeet. Ja tämmönen siitä tuli. Ensi kertaan.